kaikille ja mukava, että tänne on näinkin paljon unohtunut ihmisiä vielä tämmöisen päivän jälkeen. Tuli mieleen tästä nimikkeistä, mitä keksitään nimikke, tämä Green Care. Oli tässä niin kuin inspiraationa, muistan aikanaan, kun tuli tämä sukupuolilaki, milloin nimityksiä piti muuttaa sukupuolineutraaliksi. Puhuttiin virkamiehen, onko kaikki virkamiehet miehet, ettei voi olla naisia. Sitten semmoinen aivan raadollinen asia, kun raadollinen, tulipa kova sana, naara, tehän tiedätte semmoisen esineen, millä haetaan hukkuneita. Siinä mietitte, että se viittaa vähän naaras sukupuoleen. Eli sille pitäisi keksiä neutraalimpi nimi, niin joku heiltä, että henkilöhakulaite. Siihen aivan erinomainen. Minun oma tausta on, olen alkanut jonkinlaisella metsäntutkimustöillä ja sitten siirtynyt mielenterveyspuolelle, psykiatrian ja narkomaanityön ja päihteiden ja perhetyön alueella. Ja sieltä sitten on jotakin aina vuotanut, kun olen tätä Lappia kiertänyt todella paljon. Viimeisen 10 vuotta yhden miehen yrittäjänä, jonka kalusto on kuulunut salkku vain, että se on niin liian kova nimi yrittäjä semmoiselle tyypille, joka salkun kanssa vain kulkee. Mutta näillä matkoilla ja virkatöillä olen jonkunlaisen tämmöisen verkon saanut koottua, että mikä on tässä hyvinvoinnissa ja mielenterveystyössä ja koko Lapin tässä elämisessä, elinkeinoissa ja toiminnoissa semmoinen, joka yhdistää. Ensin tämmöisiä niin sanotusti haasteellisia asioita. Eihän nykyisin vaikeita asioita ole. On vain haasteellisia. Enhän miekään ole lyhyt mies, mä olen vertikaalisesti haasteellinen. Eli nämä muutokset suuret, mitä on tapahtunut, ne on luonnosta niin iso, että me puhutaan nyt puhtaasta vesistä, jota vielä on. Mutta tänäpänä, ellei ole jossakin tunturialueella, niin jos kahviveen aikoo ottaa luonnosta, niin täytyy miettiä mekin kartakasta, mistä se lähtee. Menneekö se jostakin semmoista paikasta, mihin tulee likaputki lähelle tai semmoinen vesi, maatalouspäästöjä, mitkä nyt on tavallisia, jos onko maataloutta on. Voiko sitten juoda vettä? Se on semmoinen muutos minun elinaikana, jota nyt tässä semmoista aktiivista elinaikaa on ollut semmoinen 45-50 vuotta. Metsäkäsite on muuttunut hyvin paljon. Ennen metsä oli semmoinen luonnontilainen. Tänä päivänä metsä on joko hakkuaukea tai sitten hoidettu metsä, joka on luonteensa pikkusen erilainen. Mulla on hyvin arvovaraukseton käsitys siihen, että tykkään valtavasti liikkua luonnontilassa metsässä, siellä missä niitä on. Mutta sitten myöskin täytyy ymmärtää, että metsä on täytynyt hyödyntää ja on olemassa hakkuaukeita ja semmoisia, että on maantienlaajassa pieni kaista, joka lehen aikana peittää hakkuaukeet, mutta sitten kun lehti putoaa, siellä näkyy se totuus takana ja niitä tulee koko ajan tänä päivänäkin. Sillä minun, missä mulla on niin sanottu kämppä tuolla koulutuksen kairassa pellossa, niin se on semmoinen iso apina, semmoinen vaara. Pellossa apina ja oranki-nimiset vaarat, niin käsitä, että ketkä ne ensimmäiset asukkaat ollut, että niin saat olla periytynyt siitä, että kannattaa vähän ottaa sillä, millä nämä mitään puhuukin, että jos se perimä on näissä eläimissä niinkin lähellä. Menin pari vuotta sitten, nousin ison apinan päälle, kun se on 300 metriä korkea. Nousin semmoista tiheää kuusikkoa sinne päälle vanhaa tietä, että nyt päästään nauttimaan sitä. Se oli toiselta puolen hakattuja aurattu, semmoisia niin kesämökin kokoisia kiviä oli kääntynyt maanpinnalle siinä. Että se on niin muuttunut ja mä sitten kysynyt jolta alan mieheltä, joka oli töissä metsähallituksella, niin sanoi, että se on sillä perusteella, kun se ei näy mihinkään. Että voi tykkää sen vain ilmasta näkyy. Ja onhan se näkökulma sekin, että semmoinen, mikä ei näe, niin mehän harrastu kautta aikojaan tämmöistä niin vihreää politiikkaa, että romut on viittu navetan takaa. Miekö rakensi liiterin. Pitäisi heti, että jos liiteri on 15 neliötä pinta-alalta, niin sinne takaisin saa ainakin 50 neliötä tavaraa sopimaan. Ja se on semmoista, mitä ei yleensä viitti näyttää julkisesti. Nämä on semmoisia muutoksia, mitkä meidän yhden elinkeinon takia tulee. Ne on ilmeisen väistämättömiä, koska mulla ei ole riittävästi metsätalouden asiantuntemusta, että onko se liika puhtaaksi hakattu liian korkealta.
Mutta se tilanne vaan on tämä. Että onneksi en liiku lentokoneella. Silloin se häiritsi minun silmään. Kaivokset on tullut ja matkailu joutuu olemaan jonkun verran niin kuin... Miten se olisi kumpi on kumman keolla, että minusta matkailuväki on kauhean nirsoa ja suvatsematonta, jos vetää kaivosväkeä. Kaivosväkeä ei haittaa yhtä, jos sinun on kansallispuisto siinä vieressä. Mutta luontoväki protestoi, että ei halua kaivosta siihen. Minusta luontoväki on suvaitsematonta tässä kohtaa. Ja siinä on tietenkin tämmöinen, kun saadaan vanhalla sivistyksellä antagonistinen ristiriita, eli sovittamaton jossakin paikalla. Eli kysymys on sitten, että jos me lappilaiset sopeudutaan tämmöiseen, että on nämä rinnakkain. Ja kyllä minun silmä jollakin lailla tottuu siihen. Ehkä se tottuu sen takia, että koska tarvitaan sitä kaivosta, niin silloin se on pakko tottua. Mutta jos esimerkiksi matkailu, joka todennäköisesti, minä en ole koskaan oikein turisteista pitänyt, kun metsissä liikuttiin, niin ei koskaan semmoisella kämpäloutu yötä, missä yksikin turisti oli. Ja Saarisellaan alue kierrettiin verkon silmiin tuossa 70-luvun puolivälissä metsien moninaiskäyttötutkimuksessa. Joka ainut kämppä ja vanha tulisia merkittiin ja otettiin maanäytteet. Timo Helle, Yrjö Norokorpi ynnä muun vaikutusvaltaiset ihmiset oli siinä takana. Ja jos sillä kämpässä jossakin oli turisti, niin me nukuimme hongalla yötä, niin kuin sanottu, siihen aikaan sai vääntää juurakoja ja tehdä tulen siihen. Mutta näinä aikoina ja paljon aikaisemminkin se käsitys matkailusta on muuttunut, niin se on todennäköisesti pysyvimpiä. Se ei ole kiinni yhdestä valtiosta, yhdestä maasta, yhden maan kauppasuhteista se ei ole kiinni. Ja se on hyvin mukautuva. Tässäkin huoneessa on ihmisiä, jotka niin... Olen jutellut tänä päivänä erään semmoisen kanssa, joka pystyy tavattoman luovasti toimimaan sen matkailun keskellä asiassa toiseen liikkumaan. Se on hyvin liikkuva ja kevyt rakenteinen. Sotilastermiä käyttääkseni, vaikka olen huono sotilasodan suorittanut, niin se on tämmöinen hyvin kevyesti liikutettava armeija, jota voi soveltaa moniin paikkoihin, mutta kaivoksen reuna se voi olla pikkusen. Että se ei auta aina aita siihen, että ei putoa sinne kuiluun, vaan se on joskin muuten tämmöinen sovittamaton. Vaikeasti sovittava, että ne on, silloin kun ne on rinnakkain, niin ne on huonoja, huono yhdistelmä. Tilakäsitehän meillä on Lapissa, sitä voi käyttää surutta, koska tilaahan meillä on. Mutta se tila ei pelkästään riitä, että jos meillä on tämmöistä hyvin metsätaloudellisesti hyvin käsiteltyä tilaa, meillä on paljon Lapissa, valtava määrä. Mutta sitä voisi verrata siihen, että eihän Saharassakaan ole mitään nestettä perustaa maa-uimalaa vaikka 10 kilometrin väliin. Tilaahan siellä on. Muut edellytykset on vain vähän huonot, eli matkailun kannalta tämä hakkuaukea juttu on pikkusen ristiriitainen. Tässä jututin pariakin keski-ikää lähestyvää miestä, toinen oli Lapista ja toinen Etelästä. Tämä oli niitä miehiä, jotka oli ikänsä mettästänyt. Ja nuorilla miehillä se kuulemma heidän mukaan on se mettästysinto. Pitää saada saalista, mutta sitten kun tullaan vähän iäkkäimmäksi, niin sitten alkaa tulla niin kuin A.A. Järviselläkin, että se tähtäys siihen mettoon antoi jo sen fiiliksi, ei tarvinnut enää ampua. Että se saalis on enää pääasia, vaan luonnossa oleminen ja sitten nämä kumpikin tyyppi sanoo, että kun se on vähän elinaikana parissa 30 vuodessa muuttuu, niin että on jäänyt vain se metsästyksen riemu pääasiaksi, kun se, heillä se iipuu. Olisiko se miehillä sama niin kuin testosteronin lasku, että se putoaa se mettästys, viettikin samaa tahtia. Että mettässä oleminen riittää. Se toinen kaveri sanoi vielä, että silloin kun hakkuaukeat ja raiskiot loppuu, sitten tulee semmoinen koskematon mettä, joka ehti taululla, missä ei saa tehdä juuri mitään, mutta kävellä polkua sen halki. Tämä on ehkä kärjistettyä, mutta ei 20 minuutissa voi kovin tarkkaan näitä ruveta analysoimaan. On tämmöisiä hankalia asioita, joiden kanssa on opittava selviä. Ja minä uskon, että meillähän Lapissa periaatteessa on hyvä sovinnollinen kansa. Ja se johtuu hyvin paljon minun käsitteeksi siitä, että he osaa riiellä. Ja ääritapauksissa, niin nämähän ne kulkee niin kuin valtakunnan tasolla kauas. On puhuttu, mullekin yksi sanoo, että on paljon Sodankylälle keksitty hyvää nimi, että kun siellä aina on joku riita menossa. Että se Sodankylä sopii kauhean hyvin ja mulla ei ole että, niin kuin ennakkoluuloa, jossa Sodankylässä liikutaan parlamentaarisen
toiminnan sisällä ja lakien sisällä. Ja kyllähän erimielisyyksien kautta yleensä kehitys tapahtuu. On yksi vanhempi filosofi sanonut, että jos huoneessa on kaksi ihmistä, jotka on koko ajan samaa mieltä, niin toinen niistä on sillä liikaa. Tai turhaa, mitä se tekee. Eli keskustelu tuopii ja tämmöinen ristiriitaisen kehityksen. Jos esittää idean, niin se täytyy miettiä etukäteen, että miten se toinen suhtautuu siihen. Minusta on kaikissa surkeinta, jos kunta, jossa kaikki on samaa mieltä, ja sattumalta lähtisi vielä väärään suuntaan. Kittilähän teki vielä tämmöisen, ei se voisi Kittilä teki vielä muodostu tilanne, jossa tulee vielä nämä vanhat sirkuspaikat, missä oli esiintyi Tivolissa, kun oli sokeita laulajia joka paikassa, niin Suomeen tuli sokea laulaja sitten. Ja ilmoitus oli, että siellä esiintyi sokea laulaja, oli vielä suluissa, että jos vähänkin näkee, niin rahat takaisin. Mutta tähän elämän liittyvä tähän sirkusjuttuun, niin Möhty sai katsoa näkymätöntä miestä tulla katsomaan. Nähkää näkymätön mies, tulkaa tänne telttaan. Se on aika... Moni meni katsomatta näkyvistä näkymätön hyvistä, niin sitä näkyy. Se oli ilmeisesti halpa sirkusesiintyjä, tämä tässä ei tarvitse olla olemassakaan, mutta jos esimerkiksi kunnan joku toimii, eli kunnanhallitus tai valtuusto, niin saatetaan parlamentaarisiin toimin itse semmoiseen tilanteeseen, että pystyt tekemään päätöstä, niin silloinhan se on niin kuin parlamentaarisesti näkymät. Niin kuin viittaa siihen Kittilän tilanteeseen, en pilkkaa missään nimessä, koska mulla ei ole kunnallisalainen eikä muiden tämmöistä asiantuntemusta, mutta niin kuin suurimmalla osalla maallikosta ei ole, että se olisi melkein ääritapauksessa semmoinen matkailunähtävyys. Tulkaa katsomaan semmoinen kunnallinen eli, joka on valittu parlamentaarisesti, mutta joka on kyvytön tekemään sillä hetkellä päätöstä. Omaan parlamentaarisen järjestelmän päätöksellä on niin kuin tavallaan kuohittu tai amputoitu, miten se sanoo. Ja miepihän näitä positiivisena erikoisuuksena. Ja vielä jos se tapahtuu Kittilässä, on, joka on muutenkin historialtaan hyvin erikoinen kunta. Kulttuurimielessä ja muuten, että siellä on ollut legendaarisia virkamiehiä paljon. Olen tavannut joskus ne kaikkein legendaarisimmillaan, jos näin sanoisi. Ja voin sanoa, että ne sen sapluunan täyttyvät varmasti nykyistä johtoa. En tiedä, että siellä oli kaikki vähän niin kuin tyylinmukaisesti se kittiläinen elämäntapa ja ottaa sieltä Paalasat Säreistöniemet, legendaarinen kunnanjohtaja Nikka, joka saattaa olla täälläkin, mistä mietin, että senkin takia minun pitää puhua varovasti. Kirkkoherra, joka innostui aina, kun tuli jotakin tämmöistä niin isompaa, missä vainaja siirrettiin Pellosta Kittilään, Kittilästä Pellon, haudankaivo oli hirveä työ. Tämmöisiä kaikkia. Nämä on se persoonallisia ratkaisuja, se ilmeisesti minkäänlaista lakia rikottu. Ja tämä persoonallinen toiminta niin on minusta, jos se maine leviää eikä ole kovin julma, niin sehän on, se antaa tietyn kuvan ihmisestä, että jossakin etelässä voi olla semmoinen asenne, että no siellä ne ei sattu laumana touhua, että mitä rakenteellista ei sillä tapaa. Olen huomannut, kun olen joutunut asioimaan siellä paljon, sanon joutunut. Kateus on yksi semmoinen, josta meidän pitäisi päästä pois. Se täällä vallitti minun mielestä aika suuresti. Eli tämä Marjasota on yksi semmoinen, että joka jopa Saksasta asti tullut hitsari, joku hitsannut aitoja Sallan perällä, että ei pääse maasturit menemään sinne tai tänne. Tai jalankulki, ja sitten maasturilla ajettu polkuja, että pysynyt taimaalaispuhtaana ne polut. Ja kaikkia tämmöistä, että muistan, mulla on Pellossa mökki ja se olisi taimaalaiskammo pahimmillaan. Ja tein halkoja siellä mökkitien varressa 4 päivää. Ja muutenkin oli siellä ilta-aikoja, että tulisteli. Niin siellä yksi taimaalainen auto tuli, josta näkyi päitä kuin pirun kelkasta. Ja kysyivät multa, yksi kysyi englanniksi, että paljonko hän tarvitsee maksaa, kun hän saa ajaa tästä tiestä eteenpäin. Niin päästiin ilmaiseksi, oli reilulla päällä. Ja sitten kun menin kylille, niin sillä kaikki ihmetteli, kun taimaalaiset kerää kaikki marjat. Yhtään suomalaista ei näkynyt siellä. Tämmöinen joku ihmeellinen mentaliteetti, että jos ei itse oteta, niin ei siltä saa muutkaan ottaa. Taiteessa se näkyy sillä tavoin, että
Kuinka monta taiteilijaa on noussut Lapista Lapin kautta ylös? Liksom nousi etelässä, Mukka nousi etelässä, Palsa nousi etelässä, Alariesto, joka piirsi lapsellisia kuvia, niin kuin pikkuvauvat, niin kuin sanottiin, niin se nousi etelästä. Eli täällä ei niin kuin nosteta. Sitten kun ihminen käy etelässä ja tulee, sitten se on niin kuin Jeesuksen viitta päällä, teki se mitä hyvänsä. Tämä omien tukeminen, siinä minusta ei voi olla, ei se paha suopastua, vaan tämä niin kuin ehkä huomaamaton kateesti, ei jumalauta, naapuri pärjää, minä en. Jotakin tämän tyyppistä. Toivottavasti se vähän nyt sitten alkaa hellittää. Paljonko mulla aikaa vielä? 10 minuuttia. Oho, hyvä. Sitten tämä ajattelutapa on aika mainio. Mä olen sitä testannut jonkun verran, tai en tahallaan, mutta tullut testanneeksi. Mä olen 4 vuotta yhdessä sosiaali- ja terveysministeriön töissä, ja siellä oli sitten... Muut oli kaikki Tampereen eteläpuolelta, ja meitä oli 2 Lapista, miehiyslääkäri. Ensimmäinen aamu oli, se oli vähän kankea siellä se hieno paikka, hienot salit ja hienoja ihmisiä. Jotakin tuntui vähän kummalta, että kun sellaista keskustelua ei tullut luontevaa. Ja sitten menin sanomaan siinä, halusin olla hauska. Ja sanoin, että täällä ministeriössä on kyllä herkkiä miehiä, vaikka sitä miehiä ei ole kovin herkkiä, täällä on. Mutta no kuinka sinä näin päättelit? Miettä, kun kävin vessassa, niin kyyneli oli vessanpytyreulla niin kuin muuallakin. Niin se oli semmoinen, että jäljestäpäin kuulin, että jos ei se olisi lappilainen sanonut, kun lappilaiset on tämmöisiä luonnonlapsia ja välittömiä. Että jos turkulainen olisi sanonut Helsingissä, se on ollut isompi kriisi. Sitten tämä luontokäsite, mitä etelässä, missä ne kiinnittää meihin, niin tämä pikkusen väljempi aikasuhtautuminen, ei se nyt niin tarkkaa. Ja aina on rautatie, että ne toi Suomeen sen koko aikakäsitteitä. Ihmiset oli kauhuissa, kun ne kuuli milloin junat, että se lähtee tarkalleen esimerkiksi 1:00. Ja tuli 11 aikana sinne, joka, että se 1 ei vain vilaa hoi, muuten ne tuli milloin sattu. Ja täällä aikakäsite on ollut pikkusen eri, ja mä olen puhunut omista kokemuksista. Menin vaimon kanssa, joka oli silloin minun morsian vain, että synnissä elimä sillä reissulla. Tuonne, mitäs ne on tuolla Lemmenjoelta sinne Norjaan kohti, tuntureihin. Ja se oli vappuviikko, ja siinä Lemmekäsjärvessä oli vettä paljon jään päällä. Ja menettiinkin alkuperäisasukkaan, tiesin lappilaisen, että ei se vesi haittaa sinne jään päällä, että sehän tulee aina, että jää kyllä kestää. Vaimo sai, tai morsian, että hän ei kyllä lähde tuosta. Me kysytään joltakin talon asukkaalta, joka tässä on. Siinä oli semmoinen ikämies, jotain nimeä sen tien, joka on ollut tavannut aikaisemmin. Ja niin mä sen tyköön, ja se on Pirkolle, että kysy itse, kestääkö se. Pirkko kysyi, että kestääkö tuo jää vielä. Se pani kirveeseen pölkkäsi. Voi se kestää vaikka kuinka kauan. Niin vaimo sanoi, että se on niin tarkka määritelmä ja luotettava, että ehdottomasti hiihdetään yli. Jos minä olisin sanoa, että vaikka kuinka kauan kestää sitä, että ymmärrä jää sitä yhtään mitään. Eli tämmöiset niin kuin viehättää etelässä tulleita ihmisiä ja ne ei ole ehkä niin turvallisia ne neuvoja, mutta herättää luottamus se oma kulttuuri, joka meillä on vielä säilynyt ja se, että onhan täällä muuten tänä päivänä joudutaan tämmöisiin, missä on meidän yksi tämmöinen jopa voima, joka on pakosta annettu voima. Eli kyllä etelän ihmiset ihmettelivät, että Utsjoelta lähtee synnyttäjä Rovaniemelle, että kuinka pitkän matkan he pääsivät Helsingistä pohjoiseen synnyttämässä, pistettäisiin samaa matkaa 450 km Jyväskylässä. Se on siellä helikopterilläkin jo tappavan pitkään. Sitten asioihin suhtautuminen yleensä, tapahtumiin ja tietynlainen verkkaisuus ajankäytössä, vaikka täällä nyt kello on ja virkaihmiset toimii ajallansa. Muistan yhden tapauksen, missä ikämies kisko, minä en itse ollut paikalla kyllä, ikämies kisko ahkiota ja siihen aikaan oli tapana, että kun tuli taloon vastaan, käytiin kahvilla. Se oli melkein ensimmäinen kilometrin jälkeen se kahvipaikka. Se oli muita pistää aamulla, joka oli matkustamassa johonkin ja poikennut kahvilla.
Ja sitten kysyin sitä mieheltä, että mitä se sulla tuossa ahkiossa on. Se otti sinne lakiin päästä ja kiittää kätä ja rupesi kertomaan. Ja se ydin oli siinä, että hän oli, se oli rahaa täynnä se ahkio, seteleitä. Ja se kertynyt siitä, että kun hän oli soassa ja joku granaatti oli lähelle, toivottavasti, että hän meni sekaisin ja tuli niinku hulluksi. Ja hän oli saanut sitten niinku korvausta jatkuvasti. Ja hän nyt hiihtää postiin sinne Kirkonkylän postiin palauttamaan niitä rahoja sillä perusteella, että kun hän on tullut katumaan päälle, että hän ei ollut sitä ennen pommiakaan ollut kovin kaksi. Ja se tarina kesti sen täyden työpäivän mitaan. Ja nehän oli kellokorttitöissä, ne oli menossa mettätöihin tämän Savotolle, niin ne kuunteli sen päivän siellä, sitä kertomusta. Ja loppujen lopuksi selvisi, että siinä oli jäkälä, kun se oli viemässä jollekin naapurille. Mutta kun joku kysyy, mitä siinä on, hän siinä hetkessä kehitti tarina, niin siinä oli valtava määrä sivujuonteita, oli hyvin monimutkaisia. Mutta minun tietoon ei tullut sivujuonteita. Tämä kertoi mulle Eero Vanhatalo, joka kuoli Tampereen A-klinikan johtajan virasta ja eläkkeelle. Kuoli, että oli tämmöinen minun mielestä luotettava kertoja, joka poikasena kävi siinä talossa, hän oli paikalla. Ja tämmöiset tämä viehättää valtavasti ja yleensä niin tämmöinen tarina, perinne, mikä Lapissa on, niin sitä pitäisi enemmän saada tavalla tai toisella matkailijoiden käyttöön, koska se näyttää olevan semmoinen, joka Lapissa, meillä, siis tarinan kertoja, että minulle koulutettu siihen, minulla vähän sivussa. Ja siis sen takia pysyin, että suurimmat tarinat on tullut etelässä, mutta Lapissa hyvin vähän. Tämä on niitä harvinaisia paikkoja, joka muistuttaa vähän sitä, joskin olen täällä mielestäni puhumassa asiaa. Eli missä nämä lappilaisten voimat on. Siis tämmöinen ajattelutapa, jota on vielä jäljellä, ja meillä on vielä 150-vuotiailla, jotka on syrjäytymisen vaarassa. Meillä on aivan selvä kontakti siihen alkuperäiseen luontoon, mitä meillä on. Me ollaan ollut jonkun verran tekemistä esimerkiksi Kuusamossa semmoisen projektin kanssa. Siellä niin kuin henkisenä valmentajana näille, jotta sitä toteuttaa. Niin kertoo on ihmeellisiä tarinoita, jotka oli kerätty suurin piirtein tämmöistä niin kuin tupakoi jossakin talojen kynnyksellä aamulla Kirkonkylällä. Jolla ei ole minkään aikataulua, eikä ole huolta huomisesta, kun heillä on sitä huomista oikeastaan olemassa. Takaan tietoista. Ja sitten kerättiin entisöimään tämmöisiä jokia, missä oli ollut kalakanta. Mitä purokaloja niissä nyt on, uitojeljiltä. Niin se johtaja, joka johti sitä työjohtaja, sitä porukkaa, ja sanoi, että ne 3 kuukautta teki sitä, niin hän oli eniten poissoloja sieltä. Hällä tuli jokin nyrjäystö ja muu. Ne ukot niin teki antaamuksella, kun osa oli kalastanut, nuoret tiesi, miten niin kalaa käyttäytyy, ja ne teki tämmöistä oikeata, mielekästä työtä. Eli meillä on vielä mahdollisuus palauttaa tähän hyvään henkeen tämä porukka, joka on pikkusen tipahtanut. Ja on tämmöinen masentuneena. Tällä hetkellä hän toivottiin, että Lapissakin on niin kuinkahan paljon masentuneita ihmisiä, semmoisia, jotka oli hoidossa. Tämä on vähän niin kuin toinenkin tässä maassa koko ajan. Mutta ne on sopeutunut siihen ja myöskin ympäristö on sopeutunut siihen. Yksi tämmöinen spontaani tapaus, että joku vuosi sitten olimme Jouti Puoskarin kanssa, joka on ankara metsä, missä tuolla oliko se noita noutsijoilta eteläänpäin niitä tuntureita, mitkä nyt on siinä. Olimme siellä monta päivää aivan huvin vai tyhjän takia siinä. Mulla oli mitään tekemistä loman aikana. Ja meillä oli sitten kartta näköisellä siinä pitkin aikaa. Oli vähän semmoinen sumuinen keli, oli kävelty vähän. Miten sattui. Päätimme sitten katsoa kartalta, että missä me olemme paikallista, kun vähän kirkastui ilma, mutta ei passannut järvet eikä kurut eikä uomat siihen, että missä me olemme. Niin Jouni sanoi yhtäkkiä, että nyt hän keksi. Että no missä? Me olemme tässä. Mie mietin sitä asiaa tarkemmin, että olekaan se oikeassa. Sitten miekin oli samaa mieltä, me olemme tässä. Lähdin jatkaa matkaa, että siellä on niin kuin tarkka, että se on ehkä vielä menneet tämmöisen vanhan lappilaisen ajattelun. Jos ottaisiin vielä tästä ylpeydestä yhden esimerkin.
Että meillä on tietynlainen ylpeys lappilaisena. Lukunottamatta sitä porukkaa, joka on tuolla lannistettu on tällä hetkellä sen pyramidin pohjalla. Siellä on semmoinen väki, työntekijä, joka ylösnostaminen vaatii melkein sitä henkilöhakulaitetta henkisesti, että saa ylös sieltä. Esimerkki Lappilasta perheestä, missä tämmöinen poika lähti. Hän lähtee maailmalle, hän ei jää teidän kanssa tänne. Se oli jotakin valta kouluikää, niin se oli niin tosissaan tähän tarkkaan. Lähti kotoa nyyppisen kanssa siinä. Oli hämärä ilta, joka hämärtyi edelleen ja se katsoi taaksepäin, eli käveli parisattaa metriä kodin. Kodin kanssa valo neljä näkyy, kun oli valot kotona ja kodin lapselle koti. Päätti, että hän pärjää maailmalla ja tuli takaisin. Kuitenkin oli sen verran ylpeä, että sanoi isännälle ja emännälle, että teillä on vielä tuo vanha koirakin henki. Toivottavasti tästä välittyy jotakin positiivisuutta. Minä lopetan ja kiitän siitä, että sain puhua teille.